Pientalo. Tämä on mummin ja ukin talo. Ukki on aina puutarhassaan ja mummi hoitaa kanoja. Tämä on mummipossun ja ukkipossun talo. Pipsalla on aina todella hauskaa täällä. Lapset, onko teillä hauskaa? Kyllä, Ukki, meillä on hirmu hauskaa. Mietin tässä, pidättekö lentokoneista? Kyllä, kyllä! Upeaa! Tulkaapa mukaan. Selvä. Niin menemme, Ukki. Näet sitten? Odotapa hetki. Täällä ollaan. Odota tässä hetkinen. Voi ei! Mihin laitoin sen? Ahaa, tässä se on. Oi! Mikä tämä on, Ukki? Se on leikki lentokone. Katso. Wow, oike on rakentanut leikki lentokoneen. tehdä surman sieltä? Miten olisi kierros talossa? Mikä se oli? Oi, laskeutuminen on hankala osuus. Se on koko maailman paras leikkilentokone ikinä. Kiitos, Pipsa. Pipsa ja Ukki pitävät kovasti leikkilentokoneista. Kaikki pitävät niistä. Hei lapset, tulitteko katsomaan kanojani? Ovatko ne kunnossa, mummipossu? Ne ovat enemmän kuin kunnossa, Pipsa. Koska sinä ja ystäväsi toitte ne takaisin kanahäkkiin, niiden munat ovat hautuneet ja meillä on pieniä tipuja. Pieniä tipuja? Kyllä. Haluatteko nähdä ne? Kyllä, mummi. Näytä meille pienet tiput. Katsokaa itse. Ne nukkuvat pienessä talossaan nyt. Katsokaapa, Sitä kutsutaan kompostiksi. Se on erikoisturvetta, jota käytän lannoittaakseni vihanneksia. Ole varovainen, se haisee vahvasti. Mitä lannoittaminen tarkoittaa, Ukki? Se auttaa vihanneksia kasvamaan isommaksi ja vielä herkullisemmaksi. Laitappa sitä hieman tähän maatilkulle. ha, ha hienosti tehty. Nyt kasvit kasvavat vahvoiksi ja pitkiksi. Hei lapset, onko teillä hauskaa? Kyllä, Ukki. Meillä on hirmu hauskaa. Mietin tässä, pidättekö lentokoneista? Kyllä, kyllä! Upeaa! Tulkaapa mukaan! Selvä. Mihin menemme, Ukki? Näet sitten. Odotapa hetki. Täällä ollaan. Odota tässä hetkinen. Oi ei! Mihin laitoin sen? tässä se on. Oi, mikä tämä on, Ukki? Se on leikki lentokone. Katso. Vau, wow. Ukkipossu on rakentanut leikki lentokoneen. Kokeilisitko tehdä surman siltä? Miten olisi kierros talossa? Hoi! Mikä se oli? Kaskeutinen on hankala osuus. Se on koko maailman paras leikkilentokone ikinä. Kiitos, Pipsa. Pipsa ja Ukki pitävät kovasti leikkilentokoneista. Kaikki pitävät niistä. Mennäänkö tänne? Mennään tänne päin. Poli matkii kaikkea mitä teet. Kokeilepa hyppiä tai päästää joku ääni. kotiin. Paikallaan olo on tylsää. Lähdetään jonnekin. Seuraa minua. Tylsää. Lähtetään jonnekin.